Hei vaan, minun nimeni on Maria Great ja olet tullut nyt kakkososaan tähän profeetallinen aika Suomen yllä kakkososaan profeetallisesta sanomasta. Mä jaoin teille viime videolla, jos et ole katsonut, niin katso se ehdottomasti ensin. Niin luin teille Herran käden 5 sormea täältä kirjasta Portit, Jumalan profeetallinen aika Suomen yllä. Kuinka sydän, perhe, kansakunta avautuvat Pyhän Hengen johdatuksessa. Ja luin täältä Herran käden 5 sormea ja alkanut aikakausi. Luku 39 portit kaupungeissa ja alueilla, skipataan se nyt tässä ja koen vaan, että jatkan nyt, että se sanoma jatkuu, niin kun Herra näytti Jumalan sydämen aikakausi Suomen yllä. Jatketaan siitä. Kun Herra näytti minulle kätensä Suomen yllä, ymmärsin nopeasti, että kyse ei ollut vain 5 kaupungista. Se näky ei ollut maantieteellinen kartta, se oli hengellinen kartta. Herran käden sormet eivät kohdanneet maata kaupunkien takia, vaan sen takia, mitä Herra vapauttaa Suomen ylle. Ne sormet edustivat 5 hengellistä tasoa, jotka Jumala avaa kansalleen samaan aikakauteen, eri syvyyksinä, vaiheittain, mutta jo nyt liikkeelle laskettuna. Tämä ei ollut näky siitä, mitä pitäisi vaan odottaa. Se oli näky siitä, mikä on jo alkanut toteutua. Herra sanoi minulle sanat, jotka syöpyivät sydämeeni. Tämä ei ole vain yksittäisten kaupunkien aika. Tämä on minun sydämeni aikakausi koko Suomen yllä. Silloin ymmärsin 5 sormea, 5 kosketusta ovat 5 tasoa, jotka Herra tulee vapauttamaan koko kansan ylle. Jokainen taso menee läpi koko maan yhtä aikaa. Jokainen taso syvenee ja ensimmäinen taso on jo tuntunut ilmapiirissä, kun salattu lähde, joka on nyt alkanut pulputa maan syvyyksissä. Ensimmäinen taso on sydämen eheytyminen. Herra aloittaa sydämestä. Siellä, missä kipu on ollut syvintä, hän laskee nyt pehmeän kosketuksensa. Tämä taso on jo virrannut koko Suomen ylle, sisäinen parantuminen, murtuneiden sydänten eheytyminen, häpeän kahleet irtoamassa, yksinäisyyden kupla puhkeamassa. Tämä ei ole yhden kaupungin herätystä, se on kansallinen sydämen muutos, joka on jo käynnissä. Toinen taso, vapauden voima. Kun sydän alkaa parantua, Herra nostaa esiin toisen tason, vapauden. Vanhat kahleet alkavat irrota, varjot menettävät otteensa, hengelliset siteet sukujen ylitse kulkeneet taakat ja niiden äänettömät painot irrotetaan hengen voimasta, Pyhän Hengen voimasta. Tämä taso vapauttaa identiteetin. Suomi alkaa seistä suorana, sisäisesti, ei ulkoisesti. 3. taso. Ootko valmis? 3. taso. Näyn ja ilmestyksen taso. Tämä taso avaa näkemisen. Ei vaan profeetoille,
vaan koko kansalle. Herra avaa sisäiset silmämme näkemään, mihin olemme menossa. Mikä on Suomen kutsu? Mikä on oma tehtävämme? Mikä on taivaan liike juuri nyt? Kansakunnalle annetaan ilmestys, ei vain yksittäiselle ryhmälle, koko kansalle. 4. taso, parantumisen taso. Tämä taso tulvii jo kuin hiljainen virta. Se parantaa ruumiin, mielen, sielun ja hengen. 4 tasoa. Se parantaa kansan historian haavoja, sukulinjojen katkenneita säikeitä, perheiden rikkinäisyyttä. Taso on se, jonka jo itse sain kokea Turun torilla, kun Herra paransi vasemman puoleni, koko vasemman puoleni, kuuloni, minun ranteeni, murtuneen ranteeni ja vasemman polveni ja sydämeni. Parantuminen ei tule vain huonekohtaisesti, se tulee kansakunnallisesti. Ja 5. taso, valon taso. Tässä on korkein taso. Tässä Herran kirkkaus lepää maan yllä niin, että ilmapiiri muuttuu näkyvästi. Tämä on taso, jossa kaupungit alkavat kantaa Jumalan niille antamaa identiteettiä. Taso ei vapauta kaupunkia, vaan taivas vapauttaa sen kaupungin. Kirkkaus ei tule maasta, kirkkaus tulee valtaistuinsalista. Ja kun se tulee, maa valostuu sisältäpäin kuin pohjoinen valo, joka syttyy ilman varoitusta. Ja kun Herra näytti nämä 5 tasoa, hän teki myös selväksi. Tämä ei ole jotain, mitä te odotatte tapahtuvaksi. Tämä on jotain, mitä minä nyt jo teen. Suomi elää keskellä Jumalan sydämen aikakautta. Sydän paranee. Vapaus vapautetaan. Näkyy selkenee. Parantuminen virtaa ja valo laskeutuu. Ja nämä tasot syvenevät niin, että kansa itse alkaa tunnistaa, missä vaiheessa Herra liikkuu. Herra ei tee tätä salassa. Ei äärettömän kaukana. Hän tekee tämän meidän keskellämme. Suomi on jo avoimen taivaan alla. Ja Jumalan käden 5 sormea lepää sen yllä nyt. Lopuksi täällä on runo. 5 tasoa. Herran käsi Suomen yllä. Olen nähnyt, kuinka taivas hengittää Suomen yllä kuin hiljainen valo. Kuin Jumalan kämmen, joka ei koskaan väsy kantamaan sitä, mikä on hänelle rakas. 5 sormea laskeutuu, ei lyödäkseen, vaan koskettaakseen, ei tuomitakseen,
vaan nostaakseen. Ei erottamaan, vaan yhdistämään. Ensimmäinen sormi kulkee sydänten yli, kuin lämmin tuuli talven keskellä. Se pehmittää kovan maan ja murtaa häpeän kuoren ja avaa sen paikan, jossa ihminen uskaltaa hengittää. Ensimmäistä kertaa puhtaasti. Toinen sormi on kuin kahle, joka putoaa itsestään. Ei voimalla, vaan totuudella. Ei melulla, vaan lempeällä sanalla, joka kuiskaa, olet vapaa. Kolmas sormi nostaa katseen. Näky avautuu, suunta selkenee. Ihmiset näkevät enemmän kuin silmin. He näkevät, mitä varten heidät luotiin. Ja mitä varten tämä maa on kutsuttu. Ilmestys syttyy kuin tuli, joka ei polta, mutta valaisee. Neljäs sormi koskettaa rikkoutuneita. Se sitoo, korjaa, parantaa. Kokoaa yhteen sen, mikä on vuosien varrella murtunut. Se on salattu virta, jonka vain ne tuntevat, jotka ovat olleet särjettyjä. Ja juuri he, Herra nostaa heitä esiin. Viides sormi on kirkkaus, valo, joka ei ole tästä maailmasta. Valo, joka ei tule idästä eikä lännestä, vaan suoraan valtaistuin salista. Se lepää kaupungin yllä, kansan yllä, maan yllä, kuin lupaus siitä, että Jumala ei ole unohtanut yhtäkään sydäntä tämän maan keskellä. Näin Herra koskettaa Suomea, ei yhdellä hetkellä, ei yhdessä kaupungissa, vaan koko maan halki, kuin käsi, joka on laskettu siunaukseksi lapsen pään ylle. Suomi elää jo taivaan avoimessa valossa. 5 tasoa virtaa, syvenee, liikkuu, nousee ja koskettaa maata ja sen kansaa. Tämä on Jumalan sydämen aikakausi, ja maa vastaa siihen kuin lapsi, joka kuulee isänsä äänen ensimmäistä kertaa omalla kielellään. Herra, mä nöyrimmin kiitän sanastasi ja kiitän tästä hetkestä. Olet sallinut jakaa tämän hetken nyt koko Suomen kansalle. Herra, kiitos siitä. Levitköön sana pohjoisen etelään, itään länteen, koillisen kaakkoon, lounaseen luoteeseen. Ja mikä on sinusta, Herra, niin se totisesti kantaa hyvää hedelmää. Olet siunattu jo. Amen.